Menee, kohta sattui ihan oikeesti. Vittu kun toi tulee suoraan. Haluan keuli. Kohta muuten menee lapsisä isyysonni. Joo. Vasta heikko. Ai. Nyt tulee vähän tiukempi muutto. Ei oo hyvä, nyt tulee vähän tiukempi muutto. Sua vaan sattuu hei, ihan oikeesti. Tää on luonnollista. Nyt sattuu vaan kaseelle. Tiedätkö kun kakaata niinku YouTubessa? Tulee tolppua jumalauta. Ai. Vittu kun toi pelastaa toi nauha tuolta, tulee ihan suoraan kasveen. Voi olla hetken aikaa hieman hellänä. Jumalauta mä annan kuinen. Vittu mikä luontainen talentti sä oot. Nyt semmonen pikainen jarrut seis. Tää tuntuu ihan vähän. Mitä vittu? Niin. Mitäs näitä saa ympäri? En mä tiedä. Hissukseen vaan. Nopistele pommi. Oota, käykö se kääntyy tupaan? Sinne ei mennä. Siitä tulee sanomista ihan oikeesti. Mene vaan. 5 minuuttia mahtuu videotiedostoon. Se kääntyy puolet. Se ei kiva paikka. Mene sit hiljaa, toi meinaa tulee ihan just kohta kasseelta. Ei se haittaa. Se ei tuu mun kasseille. On se sinänsä kiva ollut, jos joku pommo oli... Ai vittu! Hei varo, nyt tulee osua ihan saatanasti tuolla. Kaikki vittu! Ai nouppa! Ai!